Mä oon itseäni mietin tästä nyt kauheasti, jos pari lausutta tästä, mitä sä oot kirjoittanut. Nämä ovat ihmeellisiä pelkureita nykypäivänä. Polkupyörää pitää ajaa kypärä päässä ja tarvitaan yksityisiä sairausvakuutuksia, vaikka se maksetaan veroissa. Jotenkin niistä on tullut ihmeen tyhmää porukkaa. Luulen, että se liittyy lattialämmitykseen. Siis myös muissa yhteyksissä sä oot puhunut tai kirjoittanut tästä meidän yhteiskunnasta. Oot käyttänyt muun muassa sellaisia ilmauksia kuin silitysyhteiskunta ja pyöräilykypäräyhteiskunta. Kyllä. Eletäänkö me jotenkin liian varovasti? Kyllä. Perusteelle. Montakohan, jos maailmassa on 7 miljardia ihmistä pian, ja tämä pyöräilykypäräyhteiskunta on noin, olisiko yhteensä joku 40 miljoonaa suurin piirtein. Se on niin aina semmoinen suhteellisuuden taju, että kun mä sidon lapsiani niihin, sinänsä se ajatushan on hyvä, että laita lapsesi turvaistuimeen, niin kun ajat kolarin, niin käy hyvin, ei huonosti. Kyllä minä aja sitä kolaria. Mitä enemmän me pehmitetään, toi nyt on tyhmä esimerkki, koska se on ihan tarpeellinen, mutta mä istuin sen lapsuuteni, niin me ajettiin sinne meidän Orimattilan mökille sellaisella Nissanilla, jonka isoisäni oli ostanut 2-ovisena siksi, että se oli 13 markkaa halvempi kuin että se olisi 4-ovisena. Sinne mentiin sieltä edestä, mä nojasin siinä keskellä välissä näin. Odotin milloin tulee Mäntsälän kirkontorni, koska se joka sen ensimmäisenä näki sai jäätelön. Mun piti täyttää 12 vuotta, niin mä taisin, että kaikki sai sen jäätelön ihan sama kuka sen näki. Se turvallisuus syntyi näistä ihmisistä, eikä siitä, että mulla olisi ollut kypärä päässä, mä en olisi saanut liikkua, eikä mä olisi voinut nähdä sitä tornia, koska mulla olisi ehkä vielä näköäkin suojeltu jollain lailla. Ei meillä ollut lapsina niitä polkupyöräkypäriä, enkä mä edelleen, että mun pienen ihmisen kapinajärjestelmä vastaan on se, että mä otan sen riskin, että mulla ei ole sitä kypärää, ja sit mä ajan sillä lailla, että minä en aja rekan alle. Ja se vertailukohta just, että kun suomalaiset matkustaa Thaimaahan, ja sit ne ajaa niillä mopotakseilla lomamatkoillaan. Kun mä ajattelen, että miten pitää, millaisissa olosuhteissa selvitään ympäri maailmaa aivan hyvin. Olisiko tärkeämpiä asioita? Tulisiko omatoimisempia? Kirjailijan haastattelussa mun saarnaaminen tästä asiasta on jotenkin aivan hölmöä. Koska mä toisaalta myös mietin tietenkin omien lasteni kohdalla. Totta kai mä haluan suojella niitä, mutta se että ne on pakko päästää jossain vaiheessa, tässä elämässä niin kun joudutaan omillaan tulee toimeen, niin siihen nähden just semmoinen yletön. Se pyöräilykypärä tai turvaistuin on vaan semmoinen hyvä vertauskuva, mutta musta se pätee niin kun isomminkin. Et suojellaan sitä päätä täältä ulkopuolelta, mutta kehittyykö silloin sinne sisäpuolelle sellaisia asioita, jotka tulee sitten vastaan, kun se oikea elämä on. Toki mua olisi auttanut kaikki ne kerrat, mitkä mä tuossa urheilukirjassa kerran, kun mä sain turpaa, jos mulla olisi ollut kypärä päässä.